Tules nyt tänne näin sieltä kiukuttelemasta. Benny. No hei. Älä lähde mihinkä. Sarmantti. Sarmantti. No niin. Se on Riimu. Ei kiinnosta lähteä töihin. Tänään ei kiinnosta. Voin reenata täällä yksin. Yksin on mukava reeni. Oi ei. Ja sittenkin mamman kanssa vähän. Rimu. Turpa. En halua reenata. No ei todellakaan kiinnosta tämmöiset reenihommat tänään. Joko? Ei. No ehkä sittenkin. Voin olla sinun kanssa, mutta jos Rimu nostaa, niin lähden menemään. En anna kiinni. Voin siis olla sinun kanssa, mutta en anna kiinni. Ihanaa, voin tulla tähän kyllä. Huijataan rapsuttamalla. Hevonen pysymään paikallaan. Ja sitten laitan sille hei! No, onpa kivaa. Ei kiinnosta. En lähde tänään töihin. Töihin en lähde. Voin tulla tähän. En laita sitä. En laita. Hei! En ollut laittamassa. Tuuppas nyt mun kanssa. Tule nyt tänne näin. Tule tänne. Mentäisikö? Vähän hommia. Okei. Tänään en tee töitä. Tänään minulla on muita suunnitelmia elämän varalle. Okei. Mietän tätä Riimua tonne. Come on! Aatteliks nää kauankin kiukutella? Jos mä laitan tän Riimun tohon, niin saaks mä sit tulla? Kato, ei oo Riimu. Ei oo Riimu. No ei ole Riimua. Ja kyllähän tänne sitten saa tulla.
Seurustelemaan saa aina tulla. Ja rapsuttamaan kaulasta. Ajattelin lähteä menemään. Heippa! Tuuks? Tuutko? En. Läski. Nyt otetaan se kiinni. Oh no, mamma otti riimun. Nyt on jännä. Mistä suunnasta minä lähden karkuun sitä riimua? Riimu? Joo, ei oo paha se riimu ollenkaan. Laitetaanko päähän? Ei laiteta. No niin, nyt mä lopetan tämän kuvaamisen vähäksi aikaa, otan tuon hevosen kiinni ja palataan sen jälkeen tähän äärettömän hauskaan elämäämme Sarmantin kanssa.